No niin, J-Luuri tässä taas terve. Nyt mulla olisi vähän erilaista kerrottavaa. Ei puhuta tällä kertaa iPhoneista, vaan jotain muuta. Ja se on tässä. Puhutaan kahvista. No ei vaikka. Minulla on vaan tämmönen hieno hopeinen omena muki, niin pitihän se nyt esittää. Ja tää on aika mukavan makusta tää kahvi tästä. No joo, itse asiaa. Eli minulla on ollut tämä iPad Pro kohta vuoden. Siinä on ollut tämmönen näppäimistö, mikä on ollut ihan kätevä. Ja täällähän on täällä pohjassa noi konnektorit, millä se ottaa tohon kiinni. Ja tää on niinku käyttäisi oikeata näppäimistöä, että tässä on aika hyvä tuntuma. Olen tykännyt tällä kirjoittaa, olen käyttänyt hyvin paljon sitä kyllä. Mutta se mikä mun mielestä tässä on se, minulle se juttu, että kun mä haluaisin, että tää on pienempi. Ja tää tekee tälle aika paljon kokoa, lisää paksuutta. Tää on itse asiassa paksumpi tällä lailla kuin se uusi MacBook. Silloin kun tää tuli ja tähän oli tää oli oikeastaan ainut näppäimistö, mikä on niinku tavallaan tällä nastoilla, niin sanotulla nastoilla kiinni. Ja tässä on myös ääkköset. Eli nämä täällä. Niin sit mä hommasin toisen jutun tähän lisäksi. Eli tämähän lähtee, täällä on nämä kuoret, lähtee hyvin irti. Ja mutta tässä on niinku nämä reunat ja kaikki, niin se tekee aika paljon tähän lisää kokoa ja mittaa. Niin sitten minä hommasin silloin tän suojan. Tässä on se kiva puoli, että nappaa kiinni. No se suojaa sen kyllä. Näin. Näytön suojaa. Edellisessäkin niin ei mulla täällä takana ollut mitään, koska mä en näe sille tarvetta. Koska se on mun mielestä kauniimpi näin. Ja nyt tää on mukava ohut. Ja tää kuitenkin niin tekee sitten sen, että saat sen pöydälle. Näin. Tai sä pystyt katsomaan jotain näin. Eli on niin tässä käytettävissä. Mutta mä kuitenkin oon tykännyt tossa, että mulla on näppäimistä. Niin nyt, tänään, tuossa reilu puoli tuntia sitten, niin tuli Applelta tämmönen paketti. En ole vielä avannut ja mä uskoisin, että mä tiedän, että mitä täällä on. Ja ajattelin tehdä teille tämmöisen unboxing-videon tästä aiheesta. Ja katsotaan nyt mitä täältä löytyy. Toivottavasti mä en viillä väärän paikkaa. Se mikä pitää sanoa, että kyllä Apple on taas toiminut nopeasti. Että tilasin suoraan Apple-kaupasta lauantai-iltana 23 jotain tän. Ja ne lupas toimituksen huomiseksi. Niin se on nyt mulla tässä. Eli lauantai-illasta tiistai. Niin tiistaina toimitus on tullut jo perille saakka. Tuli pikapostissa. No täällä on lappu. Toimitettu, bla bla bla. Mutta tässä. Eli tää on se Smart Keyboard, mikä on missä on myös ääkköset nyt mukana. Silloin kun tää julkaistiin ja tuli, niin oli puhetta, että siitä tulee pelkästään englanninkielisillä näppäimillä. Ja tää on mun ymmärtääkseni nyt syyskuussa tullut niin kuin myös. Eli tää on niin sanotusti ruotsalainen näppäimistö. Katsotaan se nyt vielä lukeeko täällä. Joo, tää lukee Swedish. Eli jotain mukavaa Ruotsista. Tän Ruotsin avulla saa suomalaisetkin, voisiko sanoa näin.
Mutta jos me avataan tää. Eli tästä on itse asiassa, tää lähti siitä, että mä olin sattumalta pojan kanssa katsomassa hänelle, että minä olen luvannut hänelle uuden iPhonein ja käytiin niitä katsomassa ja sitten siellä näkyi Gigantissa oli näkyvillä tää, niin mä yllätyin, että hei, tää on myös ääkkösillä. Niin siitä minä sain tämän aha-elämyksen ja olin hyvin iloinen. Katsotaan nyt, mitä täältä löytyy. Eli muovit pois. Heitetään ne pois. Käännetäänkö täältä sinne teille päin? Jämäkaulainen boksi. Aika kiva pinta siinä. Täällä on nyt ensiksi selkeästi ohjeet. Onkohan täällä Apple-tarrat? Kuuluuko tähänkin Apple-tarrat? Täällä on ohjeet, miten homma toimii. Eli että miten se taitellaan eri käyttökohteisiin. Ja takuulappua ilmeisesti, mutta ei ollut Apple-tarroja. Ne tulee vaan näissä kalliimmissa systeemeissä. Laitetaan toi takas. Ja sitten täällä on taas tehty tälleen näin fiksusti, helppo ottaa paketista. Että kyllä se niin kieltämättä Apple joka kerta miettii aika tarkalleen, että mitä sieltä löytyy. Otetaan muoveista pois. Laitetaan sinne muovit tonne takaisin. No. Ne sinne. Tää voi laittaa takas tänne. Laitetaan boksi kiinni. Noin. Se on siinä. Oliko täällä jotain erikoista kerrottu? Sisältö Smart Keyboard iPad Prolle. Suomeksi lukee myös. Joo. Eli tosiaan niin iPad Prolle on olemassa joko tolle 9.7 tuumaiselle tai tälle 12.9 tää näppäimistö. Aha, täällä on vielä suojapaperi välissä. No niin. Tässä se niinku olisi. Nyt kun vielä otetaan toi iPad tuolta, niin laitetaan siihen kiinni ja katsotaan miten tää homma pelittää. Onhan tää aika hieno. Hei! Itse asiassa. Lukiks täällä jossain? Haha! Lukeehan täällä. Näkyykö se sinne? Viesti. Tää on niin hieno. Toivottavasti siitä saa selvä. Oli pakko kirjoittaa. Harmi, ettei se tähän tuotteeseen tule johonkin kiinni. Vaan se on vaan tuolla viestinä. No mut katsotaan. Eli. Tähän voisi ottaa vaikka kahvihörpy. Mutta mulla on ollut tosiaan tää. Ja nyt minä ajattelin tehdä silleen, että tämä ja toi Logitechin Create, niin ne lähtee myyntiin, koska en mä niitä tarvitse tän jälkeen. Eli tuolla on noin, tuolla on toi, naps. Se on siinä kiinni. Ja sitten tuumataan miten tää menee. Näin. Voilà. Ja heti se toimii. Näppäimistö havaittiin. Svenska. Määritetäänkö tämä iPad-kielelle svenska? Lisää näppäimistö svenska. Lisää.
Mutta itse asiassa, onko se nyt sitten... Niin, no niin, ymmärtää se tietenkin suomea. Mut hei, kokeillaan. Hassun tuntunut. Tässä on semmonen niinku kankainen pinta. Niin äkkiseltään nyt kun ekaa kertaa kirjoittaa, niin tuntuu, että tulee tämmöstä kahinaa. Joo, mutta yllättävän hyvä tuntuma tässä on, mitä mä sielläkin kokeilin äkkiseltään. Niin sä tunnet ihan, siis tulee semmonen pieni naksi, kun sä painat, että sä tiedät painavasi sitä näppäimistöä. Ja sitten se mikä hyvä puoli tässä on, niin tässä toimii tosiaan noin samat pikakomennot, eli Command A, eli valitse kaikki, tai sitten Command X leikkaa, Command Copy, eli Command C kopioi, Command V liittää. Eli tämmöiset komennot, mitä yleensäkin tulee käytettyä. Plus sitten tässähän on se ominaisuus, että kun sä oot jossain sovelluksessa, sä painat Commandia pohjaan, niin mä en tiedä, että näkyykö sinne. Mutta siihen tulee tommonen taulukko, missä näkyy erilaiset noi pikakomennot, mitä voi hyödyntää. Niin se on ihan kätevä. Et kun täältä puuttuu tuolta ylhäältä tosiaan noi funktionäppäimet, mitä tuossa Logitechissa oli esimerkiksi noi volyymivoimakkuudet tämmöiset näin, niin niitähän tässä ei ole. Mutta se mikä tässä on mun mielestä hieno juttu on se, että kun ajatellaan, että pitäisi olla pieni, niin jos verrataan sitä, että iPad oli tossa kiinni, niin tää on näin paljon pidempi. Eli tää on huomattavasti pienempi käyttää. Tää on niin, sanotaan massiivinen verrattuna tohon. Et se on suuri syy, minkä takia mä halusin tän näppäimistön, koska mä tykkään siitä, että iPad on itsessään ohut. Niin tässähän se voi niinku... Nyt kun mä keksin vielä, miten tää taitellaan. Näin. No, se olikin helppo. Eli näin. Jos vertaa tähän, niin sanotaan se, että vaikka tossa kohtaa on toi näppäimistön alue, eli se on paksumpi siitä, varmaan näkyykin siinä, että tällä alueella kun on se näppäimistö, niin vaikka siihen vertaa tätä kohtaa, niin tää Logitechin juttu, niin tää on niinku 2 kertaa vielä paksumpi. Että tää on niinku hyvin paljon paksumpi tosta kohtaa, tostakin kohtaa. Niin kyllä tää nyt paljon pieneni tää kapistus tästä hyvästä. Mun mielestä aika fiksu oloinen äkkiseltään. Tuolta taitaa menee muuten ne piuhat, kun tossa on pieni koho tossa kohtaa, missä menee niin niinku sähkö kulkee tuolla tai tieto siellä välillä. Eli tässähän on se kiva puoli. Tässä suojassa kautta näppäimistössä, sama niin kuin tuossa Logitechissa, niin ei tarvii mitään parituksia eikä tämmösiä. Sä vaan lyöt sen kiinni. Noin. Pam. Rupeat käyttää. Heti voi kirjoittaa. Tässä on jännä tämmönen pieni kahina. No joo. Eli tässä on niinku käytännössä siis näppäimistö näin. Sitten kun sä otat sen ja laitat, niin tässä se on niinku matkakoossa. Ja sitten tässä oli myös, ja sama, tässä on se magneetti, eli se sulkee sen, kun sä laitat kiinni, se sulkee, sä avaat sen, niin se käynnistyy. Sitten tässä oli vielä, nyt kun mä muistan miten se tapahtuu, pitäisikö katsoa manuaalista? Enhän mä sitä katso. Ei suomalainen mies katso manuaaleja. Näin. Oo, kato. Mä keksin se ihan niinku testaamaan. Eli näin se on niinku, se mikä tässä on mun mielestä kiva puoli on se, että jos sä vaikka katot jotain, niin tässä saat ton näppäimistön tonne piiloon. Et tässä se oli aina, sulla ei ollut vaihtoehtoa muuta kuin ottaa se ja se oli tässä. Näin. Se oli aina näin.
Et sä saanut tätä näppäimistä piiloon, mutta tossa sä saat. Se on näin. Eli tässä on 3 asentoa. Idea on siinä, kun sä et käytä, niin se on näin. Se suojaa sen näytön. Mistä mä tykkään, että tää tausta on niinku tavallaan näkyvissä. Se tekee siitä ohuemman. Sitten kun sä otat näppäimistön esille, käännetään noin ja noin. Pam. Tai sitten sä haluat näppäimistön piiloa, että sä katot vaan jotain. Niin se tapahtuu. Nyt mä en muista taas miten se käy. Näin. No. Pam. Näppäimistö on täällä. Mut se ei ole tiellä. Se ei niinku siinä kohtaa, kun se on täällä. Se tajuaa, että se on täällä näin, niin vaikka se on tuolta kiinni, niin se ei toimi. Eli ei tule virhenäppäimikseen. Mutta sitten kun sä käännät sen näin, niin heti rupeaa toimii. Et siinä on tämmönenkin ajatus. Se mikä tässä on hyvä puoli, niin tää on silleen, että tän voi ilmeisesti pestä, näin mä oon ymmärtänyt. Että täällä on pienet ilmareijät tuolla kummallakin puolella. Joo, kummallakin puolella. Eli se tarkoittaa sitä, että kun tässä tulee se vaste, kun sä painat sitä näppäintä pohjaan, niin se tavallaan samalla pitää työntää sitä ilmaa pikkasen pois, koska nämä on kohollaan. Se perustuu siihen tää tekniikka. Ne on aika kivan tuntunen. Ja löytyy ääkköset. Et katsotaan nyt miten tää toimii, että mä voin sitten tehdä myöhemmin semmoisen vertailun tuohon toisen näppäimistöön. Että oudolta tää äkkiseltään tuntuu, koska se mikä tässä on erona tähän on se, että kun vertaa tuota korkeutta. Tää on nyt voi sanoa, että melkein pöydän tasalla, niin tää on jo näin paljon korkeampi. Mutta mä veikkaan, että mulle on sopiva tää tapaus. Ja se tosiaan, niin kun, mikä tässä on vielä hyvä puoli, on se, että kun mä välillä käytän vaan pelkästään, niin kun, en mä tarvii näppäimistöä, niin sitten mä voin ottaa tää irti ja se on se pelkkä pädi tässä. Sitten kun mä tarvii sitä näppäimistöä, niin mä nappaan sen tohon kiinni ja pam pam pam. Tämmönen tapaus tällä kertaa ja katsotaan miten tää toimii. Mutta mie jäin juomaan kahvia, jatkakaa työpäivää, niin palataan taas asialle ja mä yritän keksiä jotain muuta. Jiluuri kiittää. Moi.